olemme kokoontuneet sitten rukoilemaan tänä iltana, mutta tässä, niin kuin sanoin tähän alkuun, jotakin, mitä sydämelleni on ollut tähän iltahetkeen, on täältä Matteuksen evankeliumista 6. luvusta kaksi jaetta. Jakeet 22 ja 23 kuuluu seuraavasti. Silmä on ruumiin lamppu. Jos siis silmä on terve, niin koko ruumiisi on valaistu. Mutta jos silmäsi on viallinen, niin koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on, on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys? Jeesus tuo tässä esille, että jos silmä on terve, niin koko ruumis on silloin valaistu. Sana koko ruumis kuvaa ihmiselämää kaikissa sen vaiheissa. Ja jos ihmisen hengellinen näkökyky on valaistu, niin mehän tiedämme sen, että silloin sisimmässä asuu Jumalan pyhä henki ja antaa valon elämään. Ja se ainoastaan voi saada aikaan sen, että ihminen voi nähdä terveellä tavalla hengellisesti. Silmä on Raamatussa ihmisen sisäisen havaintokyvyn vertauskuva. Jeesus sanoi Nikodemukselle näin: totisesti, totisesti, jos ihminen ei synny uudesti ylhäältä, ei voi nähdä Jumalan valtakunnan. Jumalan valtakunnan näkeminen, niin kuin tiedämme, se on mahdotonta ilman Jumalan henkeä, ellei se asu ihmisessä. Ei näe omaa syntisyyttä, ei Jumalan armoa, ei mitään Jumalan maailmasta voi käsittää ja ymmärtää, ellei Jumalan henki anna tätä valoa. Ja näin, jos sitä ei ole, niin Jumalan valtakunta jää sitten näkemättä täällä ajassa ja kerran iankaikkisuudessa. Silloin silmä ei ole terve. Viallinen silmä, jos ajatellaan näin, ajattelin, että puhun tästä asiasta, koska sain sen sisimpääni, niin on kysymys siitä, silmän huonosta sellaisesta vaikutteesta. Ajatellaan näin, että kun silmä näkee jotakin, jos elämä ei ole kohdallaan, ihminen ei ole uskossa, niin se houkuttelee, se viettelee ja se saa elämän sitten siihen suuntaan, johonka Jumala ei sitä tahdo. Vaan ihminen menee omien halujensa mukaan, mutta jos silmä on terve, niin Jumalan henki auttaa, että voi tehdä valintoja elämässään ja elää Herran mielen mukaisesti. Jos silmä ei ole siis terve, se on viallinen, näkee asiat väärin ja näkee ne myöskin totuuden vastaisesti. Silmän kauttahan pääsee valo koko ruumiiseen. Me ymmärrämme sen. Jos meiltä menisi näkö, että me tulisimme sokeaksi. Emmehän näkisi mitään ympärillämme, vaan me emme käsittäisi ollenkaan, mitä tapahtuu ja niin edelleen. Mutta kun me näemme, niin me ymmärrämme ja käsitämme elämäämme aivan eri tavalla. Mehän käsitämme senkin, että kun ihminen ikääntyy, niin tulee tämä näkökysymys eteen. Ja silmälaseillahan sitä korjataan. Minäkin muistan, kun mitähän minä olin jotakin, vajaa 40, niin, tai 40 seutuvilla, kun minä sanomalehtejä luin, niin minä luin niin kauan ilman silmälasia, kun kädet riittivät tällä. Mutta sitten kun se meni niin kauaksi, ettei nähnyt enää, niin sitten täytyy saada lasit, lukulasit. Ja sitten kun asia meni eteenpäin, että ikääntymistä tuli lisää, niin täytyy ottaa sitten liki- ja kaukonäkölasit. Ei siinä auttanut muu, se oli pakko, jos meinasi nähdä jotakin. Ja sehän se ärsytti monta kertaa, kun oli tarkempaa työtä tekemässä ja yritti ilman silmälasia tehdä, mutta eihän siitä tullut mitään ja lasit täytyy sitten hakea ja laittaa. Hengellinen näkökyky, minä nyt vertaan siihen, täytyisi säilyttää. Hengellisessä elämässä me tarvitsemme pyhän hengen valoa sydämen silmiin. Tästä Paavali kirjoitti Efeson uskoville ja toivoi näin. Ensimmäinen Efesolaiskirje 1, 17 ja 18. Että Jumala antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmän. Tätä valoa me uskovina tarvitsemme. Jos nyt ajatellaan, otan tällaisia vertauskuvia, että on likinäkö hengellisesti. Ei näe kauaksi, vaan näkee lähelle. Hengellinen näkö on sellaista, että näkee vain itsensä. Näkee, minkälainen itse on, omat puutteensa ja niin edelleen.
Ja sitten voi jäädä niihin virheisiin ja epäonnistumiseen ja tulee arkuus ja käpertyy oman itseensä. Ja silloin ei nähdä terveesti sitä Jumalan armoa, että Jumala haluaa viedä kaikista puutteista huolimatta eteenpäin ja johdattaa, vaan on sellainen likinäkö niin sanotusti. Mutta Herra haluaa antaa meille sellaista silmävoidetta ja hyvät silmälasit, että me näemme oikealla tavalla tämänkin asian. Ja voi olla niin, että jos on sellainen hengellisesti ajatellen likinäkö, niin voi myöskin nähdä itsensä liian suurena, ettei siihen mahdu ketään muuta kuin itse. Ja on niin itsekeskeinen ihminen sitten, että ei muita ajattelekaan. Kun Herra haluaa antaa meille oikean näkökyvyn, me näemme silloin itsemme oikein. Ja jos itseämme aliarvioimme, niin Herra haluaa meitä rohkaista, että näemme oikealla tavalla itsemme. Tai jos on käynyt niin, että on itsessään liian suuri, niin Herra haluaa myöskin palauttaa niin, että ajattelee kohtuullisesti itsestään, ei yli sen uskon määrän, minkä Herra on antanut. Eli siis likinäkö hengellisesti ajatellen se johtaa itsekeskeiseen hengelliseen elämään, jolloin etsitään vain omalle kohdalle siunauksia. Eihän nyt Jumala niiden tietenkään kiellä, mutta sitten ei nähdä kauemmaksi, vaan elämä pyörii siinä itsensä ympärillä. Tarvitaan näkökykyä nähdä kauemmaksi lähimmäinen ja myös kenties vielä kauemmaksi. Myös seurakunnan tulee nähdä kauemmaksi, vaikka teemme työtä paikallisseurakuntana tällä paikkakunnalla ja viemme evankeliumia eteenpäin. On hyvin tärkeää sekin, että me teemme lähetystyötä kauemmaksi. Sen tähden, että siihenkin on Jumala säätänyt siunauksen, kun lähetystyötä tehdään, kun siihen on mahdollisuus, ja Jumala haluaa antaa niitä mahdollisuuksia. Jos sitten ajatellaan tällä tavoin, että on kaukonäkö hengellisesti ajatellen, mutta ei näe sitten lähemmäksi, niin voi olla, että näkee kaukaisia tavoitteita jossakin lähetyskentillä ja niin edelleen, ja kuitenkin nämä kauempana olevat tavoitteethan ovat sellaisia, että tämä paikallisseurakunta ja täällä, missä me elämme, täällä olevat asiat täytyy olla kohdallaan, että me voimme tehdä myöskin sinne kauemmaksi sitä työtä. Se on peruslähtökohta sille, että lähetystyötä voimme tehdä. Ja meidän tulee nähdä myöskin toinen toistemme tarpeita, niin seurakunnassa kuin siellä, missä elämme maailman keskellä. Ajatellaan nyt näin, että meillähän on jokaisella sukulaisia, meillä on perheemme ja niin edelleen. Silloin tarvitaan oikeaa valoa, että me näemme siihen lähelle ja pyrimme elämällämme ja sanoillamme evankelioimaan myöskin heitä. Ettei lähellä olevia unohdeta sillä tavoin tässä asiassa. Ja voi olla niin, että jos on sellainen kaukonäkö, niin ei näe kotiseurakuntaa sillä tavoin, kuin se tulisi nähdä ja sen tuoma siunaus, eli sitä ei oikealla tavalla arvosteta. Kyllä kotiseurakunta on äärettömän tärkeä meille jokaiselle, että meillä on paikka mihinkä tulla ja saamme sen kautta siunauksen ja voimme olla myöskin itse siunauksen välikappaleena. Herra, antakoon meille oikeanlaista näkökykyä tässäkin asiassa. Sitten tuli mieleeni myöskin eräs näkökysymys, sellainen kuin karsastava silmä. Sehän on sellainen, jolloin silmät eivät pysty sillä tavalla niin kuin katsomaan molemmat silmät yhteen pisteeseen, vaan se näkyy sellaisena kaksoskuvina. Ja siihen tarvitaan myöskin silmälasit tai jonkinlaista muuta hoitoa, mutta ajattelen tässä nyt tätä hengellistä puolta, että tällainen hengellisesti ajatellen karsastava silmä, se ei myöskään näe terveesti, sillä se silmä on myöskin viallinen. Ja Herra haluaa sellaisen korjata. Silloin toisia arvostellaan, puhutaan kenties pahaa, ja on vikoilevaa mieli ja etsitään toisista sitten niitä virheitä. Ei itse huomata, että itsekin on puutteellinen ja vajavainen, ja muutenkin Jumalan armoa tarvitseva. Mikään ei tahdo sitten tyydyttää, vaan kaikki on jotenkin aina pielessä.
Ja seurakunnan keskellä tällainen, jos on asia, niin jollakin, niin kyllähän se aiheuttaa pahennusta, murhetta ja monelle surua. Mutta senkin Herra haluaa korjata, että näkisi oikealla tavalla, että silmä, hengellinen silmä ei karsastaisi. Me tarvitsemme, tai silloin tarvitsee silmävoidetta. Tervesi hengellinen silmä näkee lähelle, kauas, eikä karsasta. Sen Jeesus haluaa meille antaa. Koska terve näkökyky, silloin voi nähdä oikein ja totuuden mukaisesti, ja silloin voi myöskin nähdä vierellä kulkijan, perheen, omaiset sekä myöskin itsensä terveellä tavalla Jumalan lapsena ja vapaana, turvautuen Jumalan armoon ja apuun. Ja silloin näkee myöskin oikeasti kauemmaksi, ja Jumalan antama määrätietoinen halu on myöskin evankelioida ja kuka ties tehdä lähetystyötä tai jollakin tavoin tukea sitä. Täällä ilmestyskirjassa sanotaan näin. Otan vielä tämän paikan tähän. Tämä on ilmestyskirja 3, 18 ja 9. Tämä on 19. Tämä on teille tuttu. Laodikean seurakunnalle Herra puhui tällä tavoin. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit ja valkeat vaatteet, ja niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmät, että näkisit. Kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan, ahkeroitse siis ja tee parannus. Silmävoidetta. Miten tärkeää onkaan tämä Jumalan hengen antama silmävoide. Olen joskus ajatellut tällä tavoin, että kun ihminen tällä uskon tiellä vaeltaa ja kulkee eteenpäin, niin millä tavoin se näkö alkaa hämärtyä? Pikkuhiljaa se alkaa jostakin lähteä liikkeelle, se hämärtyy. Sitten siihen tulee lisää asioita ja taas se hämärtyy. Ja taas tulee asioita ja pikkuhiljaa tämä näkökyky alkaa mennä pois. Ja se tulee niin hiipimällä salakavalasti, että monesti sitä ei huomaa ennen kuin jossakin vaiheessa havahtuu, että hei, missä minä olen oikein menossa uskonneen. Ja silloin kun sen huomaa, niin sekin on Jumalan armoa, että voi tehdä siinä parannuksen. Ja silloin Herra antaa silmävoidetta, että näkee oman elämänsä ja oman tilanteensa ja tahtoo johdatella siitä eteenpäin. On Jumalan suurta rakkautta se, että hän nuhtelee meitä joskus huonosta näkökyvystä ja johdattaa sitten parannuksen kautta näkemään terveesti. Sillä meidän tulee nähdä ja tulisi nähdä terveesti näitä asioita. Kun minä ja sinä me liikumme läheistemme ja omaistemme keskuudessa, on Jumalan suuri apu ja armo, että me ymmärrämme ja oivallamme sen tilanteen, kun tulee läheisiämme esimerkiksi, sanotaan nyt vaikka meille, tulee joitakin minun läheisiä omaisia, että minä oivallan ja ymmärrän, mikä on heidän sisimpänsä tilanne. Voinko minä keskustella hengellistä asioista? Näenkö minä hengellisesti sen tilanteen oikealla tavalla, että minä voin tarttua siinä tilanteessa, jos on mahdollisuus? En tarkoita sitä, että meidän täytyy väkipakolla jotenkin evankelioja. Sanoisin nyt näin, tämä nyt ei ole hyvä ottaa joku uskon suunta sillä tavoin esimerkiksi, mutta otanpahan nyt tämän Jehovan todistajat, jotka konemaisesti kulkevat ja käyvät kodessa ja kodessa. He ovat tietysti siihen antautuneet, mutta heidän oppinsa on väärä. Mutta tarkoitan sitä, että kun Jumalan henki puhuu, me pystyisi meille puhumaan ja me oivallamme sen tilanteen, niin hän antaa myöskin rohkeuden ja viisauden puhua läheisillemme, jotka ovat meille kenties kaikkein vaikeimpia evankelioita, koska me olemme heille läheisiä. Mutta Herra haluaa kuitenkin siihen tilanteeseen joskus meitä aina johdattaa. Ja eihän sillä monesti tarvitse, kun voi sanoa jonkun sanan sopivaan hetkeen ja tilanteeseen. Ja se voi avata jotakin sellaista, mitä ei ole koskaan odottanut, kun siihen Jumala tulee mukaan. Tällä tavoin me tarvitsemme oikeanlaista hengellistä näkemystä. Ja aivan samalla tavoin kuin siinä joku naapuri, kun on lähellä, kun me heidän kanssaan olemme tekemisissä,
niin tietenkin meidän elämämme täytyisi kertoa tästä, että me seuraamme Jeesusta. Mutta kun kuitenkin Herra johdattaa niin, että joskus tulee keskusteluja, niin meillä olisi semmoinen oivalluskyky, näkökyky, että nyt on se mahdollisuus minun puhua jotakin sitten tästä evankeliumista ja Jeesuksesta Kristuksesta. Että me olisimme siinä tilanteen tasalla ja me näkisimme oikealla tavalla sitten nämä asiat. Mutta tarvitsemme myöskin sitä, kun olemme nyt seurakunnan keskellä, puhun nyt meille kaikille itselleni myöskin, me tarvitsemme myöskin oikeanlaisia silmälasia, että me olisimme toisiamme kohtaan armahtavaisia. Sillä tavoin armahtavaisia, että me ymmärtäisimme toisiamme. En minä sitä tarkoita, että jos ihminen elää syntielämästä, se täytyy hyväksyä. Mutta minä tarkoitan sitä, niin kuin te tiedätte, niin kuin minäkin, että me olemme suuresti vajavaisia, kun me kuljemme täällä. Ja sen tähden me tarvitsemme sillä tavoin oikeanlaista näkökykyä, että me olemme armahtavaisia. Ja se on paljon, jos me olemme ja teemme näin, että me olemme armahtavaisia. Sillä eihän kukaan meistä ole täydellinen. Antakoon Herra meille sitä silmävoidetta, mitä me tarvitsemme. Ja jos ja kun Herran henki sitten valtaa meitä ja seurakuntaakin valtaa sitten. Ja saa vaikuttaa meissä ja meidän keskuudessamme. Minä uskon siihen, että silloin meille annetaan hyvää näkökykyä, jokaiselle pyritään antamaan. Oikeat silmälasit, niin kuin minulla on nämä lasit, Kaukolla on ja Sepolla on lasit ja Eevalla on lasit ja Riitalla on lasit ja kaikilla teillä, joilla on lasit. Meille on silmälääkäri nämä, kuulkaa, katsonut niillä tai optikot näillä, millä se mittailee, että miten ne täytyy nämä ja minkälaiset lasit olla oikeat linssit. Aivan samalla tavoin Herra haluaa meille antaa henkilökohtaisesti sellaiset lasit, että me näemme Herra, että lähimmäisen ja näemme seurakunnassa olevat tilanteet ja ymmärrämme niitä tilanteita oikealla tavalla. Herra meitä vahvistakoon tähän. Olen mielessäni ja sisimmässäni rukoillut sitä, että Herra antaisi tähän seurakuntaan virvoituksen ajan. Ja tämä seurakunta lisääntyisi Pyhän Hengen virvoittavasta vaikutuksesta. Herätyksen antaa vain Jeesus. Mutta meidän tehtävämme on viedä tätä eteenpäin, tätä evankeliumia. Meidän tehtävämme on myöskin sitten tukea toinen toistamme. Ja myös sitten ne, jotka ovat uskoon tulleet, heidät vastaanottaa sillä tavoin, että he tuntevat tämän seurakunnan omaksi kodikseen. He kokevat tässä turvallisuutta ja niin edelleen. Ja sekin on suurta armoa, kun joku tulee kasteen kautta seurakuntaan, mutta minä rukoilen sitä, että tuo kasteallas olisi jatkossakin vaikka joka kuukausi tai joka viikko käytettävissä. Se olisi suurta Jumalan armoa, että me tämän näkisimme. Ja sitähän me voimme rukoilla näin, että sieluja pelastuisi. Kun aikoinaan apostolien aikana oli näitä herätyksen aikoja, ja ihmisiä tuli paljon uskoon, niin kyllä minä uskon näin, että he pitivät huolen myöskin näistä uskoon tulleista. Ja näin on meidänkin hyvä tehdä, kun ihmisiä tulee uskoon ja tulee sisälle seurakuntaan. Ymmärtää heitä ja pyrkiä heitä viemään hengellisessä elämässä eteenpäin. Minä olen henkilökohtaisesti kiitollinen jokaiselle niille, jotka ovat minua esimerkiksi auttaneet hengellisessä elämässä, antaneet minulle sellaisia eväitä, opettaneet minua kulkemaan tätä taivastietä eteenpäin. Se on ollut suuri arvoinen asia niissä vaiheissa, joissa olen tarvinnut ja tarvitsen vielä nytkin rinnalle kulkijaa ja tukijaa. Totta kai, ei tässä kukaan ole niin täydellinen, että yksin voi vaeltaa ja sanoa, että tässä menee mies tai nainen, joka ei tarvitse ketään muita. Kyllä me olemme toisistamme riippuvaisia ja siitä hän kertoo, kun me sanomme, että seurakunta on Kristuksen ruumis, eli jäsenet ovat toisistaan riippuvaisia. Joten tämä oli mulla sydämelläni tähän iltahetkeen ja käydään tässä nyt rukoukseen ja sitähän me voimme rukoilla, että saisimme kokea sen, että tällä paikkakunnalla tulisi herätys, ihmisiä tulisi uskoon. Ja seurakuntaan kasteen kautta. Seurakunta alkaisi lisääntyä. Sitähän me toivomme ja rukoilemme sitä. Ja
Ja olisihan se hieno asia, että Herra vetäisi niin paljon tänne joukkoa, että olisi täynnä niin kuin Pielaveden kirkko. Eikö se tällainen sanonta ole joskus ollut ja on kiertänytkin tämä sanonta näin, että tämäkin rukoushuone täyttyisi etsivistä ihmisistä ja he pelastuisivat. Ja myöskin se, että kun evankeliumia julistetaan, julistipä Kauko, Mikko tai kuka tahansa teistä, niin myöskin Herra tunnustautuisi tähän julistettuun sanansa mukaan. Sillä tavoin, että vahvistaisi myöskin julistetun sanan. Eikö se ole suurta Jumalan armoa? Esimerkiksi kun täällä puhutaan, näin sitten vaikka sunnuntaipäivänä tai jossakin muissa tilaisuuksissa, niin Herra siunaisi sen millä? Pyhän henkensä läsnäololla. Sitähän se tarkoittaa, että hän itse tulee siihen hetkeen, ja kun hän tulee, niin se tuo siunauksen sitten kaikille läsnäolijoille. Tätähän se tarkoittaa. Ja myöskin sitä, että me tarvitsemme myöskin sillä tavoin seurakunnassamme armolahjat, että ne toimisi. Minä uskon, että täällä on armolahjoja, mutta ne täytyisi virittää palaviksi, että ne palvelisi meitä kaikkia yhdessä ja me kokisimme sitä kautta myöskin Herran siunauksen. Joten jos on armolahjoja, voi rukoilla, Jeesus, tee palavaksi minun lahjani. Minä haluan sinua kirkastaa ja niin edelleen. Joten rukoillaan näitä kaikkia sitten tästä nyt tänä iltana. Onko teillä muita rukouspyyntöjä ja aiheita? Minä tässä nyt paljon esittelin näitä, mutta onhan niitä teilläkin henkilökohtaisesti. Joo, siellä on. Haluatko kertoa? Yeah.